Kuopio 1-0 ja Porin pallotoverit Tyrnävän Pallo 1-1. Riippuliitäjät ovat viikon ajan lentäneet jämillä Pohjois-Satakunnassa. Suomen mestaruudet ratkesivat viikon lopun aikana. Valmis aja. Valmis aja. Käy. Riippuliihinaukseen Jämin 1-5. Riippuliito on lentämistä. Autohinaus nostaa kilpailijat matkaan. Suomen ennätys yhteen suuntaan lennettynä on 153 kilometriä, nyt Jämin SM5 Lahden Tenho Salmisella. Suomessa on yli 300 rekisteröityä liidintä. GT-kartta on vakiovaruste. Lentäjä kuvaa omalla kamerallaan annetun tehtävän maamerkit. Aikaa 50-70 kilometrin suoritukseen kuluu 3-4 tuntia. 6 kilpailupäivää riitti nyt Suomen mestaruuden selviämiseksi. Vihannin ilmailijoiden Kalle Aalto otti ylivoimaisen mestaruuden ja puhuu lajin turvallisuudesta näin. Luulisin, että melkein yhtä turvallista kuin purjelento. Pohjoismaiset mestaruuskisat odottavat ensi viikonvaihteessa. Nyt oli mukana 18 yrittäjää. Lajin tehtävät laaditaan niin vaikeiksi, että korkeintaan puolet kilpailijoista pystyy täydelliseen matkasuoritukseen. Lopullisesti aika ratkaisee loppusijoituksen. Peuranmaan Kenneth Konoi otti hopeaa ja Kauhajoen Timo Mäenpää tässä ensi kertaa SM-kisoissa ja pronssia ennen Pitkävuoren riippuliitäjien Antti Nummelin ja PM1 6 vuoden takaa. Kaikkineen tämän lajin varusteet maksavat noin 30 000 markkaa. Nopeuslaskun maailmankap saatiin päätökseen vasta tänään. Pia Ruuskanen sijoittui Stelviossa Italiassa 4. ja se ratkaisi hänelle maailmankapin voiton. Tarja Mulari oli tämän päivän kilpailussa 3. ja sijoittui yhteiskilpailussa 5 pisteen erolla Ruuskasen jälkeen toinen.